Lilpakka Powercolla. Lilpakka Powerco on tällainen kansainvälinen yritys, eli käydään kauppaa ympäri maailmaa. Valmistamme LED-kulitin puristimia tässä tehtaassa ja ollaan johtava valmistaja maailmassa niissä. Vuodesta 1973 asti tehty näitä ja vientiä on joka puolelle maailmaa. Ja meillä on tässä oma konepaja, missä me avainkomponentteja valmistetaan. Ostetaan kyllä alihankintaa ympäri Suomea ja Eurooppaakin erilaisia komponentteja, mutta pyritty pitämään avainkomponenttien valmistus itsellä täällä Kauhavalla tai Ala-Härmässä. Ja tietenkin kun koneita on paljon, niin huoltoakin tarvitaan tässä sitten ja on tehty yhteistyötä nyt tuon Mindwayn kanssa siitä asti, kun se yritys perustettiin. Huoltomiehet, jotka Mindwaylla on ollut, on meille tuttuja jo ennenkin Mindwayn historiaa, eli on jopa 80-luvulta asti toimittu määrättyjen henkilöiden kanssa siellä ja tiedetään, että heillä ammattitaitoa löytyy huoltopuolella ja sanotaan, että meidän homma on toiminut hyvin tässä, että on saatu nopeasti palvelua. Tietenkin suunnitellaan näitä huoltoja, osaa kausihuoltoja, mitä tehdään isompia juttuja paljon ennenkin, kuukausia ennen suunnitellaan mitä tehdään milloinkin, mutta aina tulee sitten niitä akuutteja tilanteitakin, jolloin tarvitaan sitä huoltomiestä nopeasti ja vaste-aika on ollut tosi nopea, että yleensä se on 2 tuntia, 4 tuntia se aika kun huoltomies on paikalla. Ja hyvä puoli on jotenkin se, että nämä samat henkilöt on pyörinyt huollossa meillä täällä pitkään ja ne tuntee meidän koneet, jolloin ei tarvitse niitä kaikkia asioita selittää alusta asti, vaan päästään hyvin nopeasti sitten huoltoon käsiksi ja saadaan homma kuntoon ja koneet toimimaan. Se on kuitenkin meille tärkeää. Meillä on tälläkin hetkellä on töitä kovasti ja koneet ei jouda seisomaan, vaan pitäisi saada pyöritettyä yötä päivää niitä. Ja silloin se on tärkeää, että se huolto on nopeasti paikalla. No tietenkin siinä on tärkeää se, että on niitä päteviä huoltomiehiä, joilla on oma kokemus, jotka osaa tehdä erilaisia asioita. Ei tarvitse olla erikseen mekaanista sähkömiestä rinnalla siinä, vaan ne pojat pystyy tekemään yleensä kumpaakin. Ja me ollaan lähietäisyydellä, eli se palveluvaste on tosi nopea, saadaan se henkilö nopeasti paikalle. Ja tietenkin tällainen luottamuksellinen yhteistyö tässä silloin, että kumminkin luottamus on ollut aika hyvä meidän välillä tässä, että pystytään toimimaan niin kuin, että ei se tarvitse olla valvomassa jatkuvasti, kun sitä huoltoa tehdään, vaan pojat tekee itsenäisesti sen ja hoitaa homma ja lähtee pois sen jälkeen.